broken. Aalla sitten. Ainakin kaksi. Joo, jos mä kestän. Ei vittu! Miksi sä lähet flänkkiä, kun ne on ihan tossa kiinni? Jos tää kuolee, niin me menetään tää saitti. Ai mitä planttää? Joo. Spike planted. Mä ajattelin, että se on elossa. One enemy remaining. Last player standing. Mä ammuin vitu hienosti primmiä päähän. Grace, the plan is... Never mind, just keep blowing them up. Aiks mä sitä mitään, niin siltä kyllä myy mun heavy shieldi. No, mulla ei mitään rahaa. No, et sait sake. Mitä? Mitä ne heitti smokea tai näki? Mä näen tänne katto. Okei, nyt näkyy kaikki. Miksi kaikki vaan jättää saiti? Vuolasin tää. Nyt ne tulee. Ai vittu, miksi ne tulee kauan? 101 saifari. Miksi tää lähtee kiertämään? Joku on vasemmalla. Tää ampuu tää selkää ihan just. Ei oo mukaan. Spike planted. Oh my god, tää Phoenix Amy. Player standing. Destroyed. One enemy remaining. Varmaan se osui siihen, kun se hyppäs alas. Mä oon pitänyt vaan jäädä sinne saitille. Koska jos ne puraa sen läpi, niin niitä on kuitenkin aika monta. Me joudutaan reteikkaa. Me ei haluta reteikkaa. No toi vitu bakki. Oliko toi taimas äsken meidän puolella? Oliko se neon? Se oli meidän neon, joo. Ei. Takas sinne sisälle. Käy noin. Hiilaa. Ja nyt katso tää. Someone's A. Put down. Pois. Osa mennä takas. Aa, okei. One enemy remaining. Nice. Reise on just täällä. Hyvä. Just ton takia, kun sä et pysty pitää sitä esim. Me tiedetään, että tuolla vasemmalla on joku. Sehän vaan tappaa sut, kun ne tietää, että missä sä oot.
Useless Sage. Niillä on joku tommonen reissi. Okay, yeah. Ja sit mä tapoin sen. Niin loppiraat. Jep. Irranista. Ja kyllä melkein kuailtsia granaatteja. Ei tää kuule ole B. No mä luulen kanssa niin. Eiku joku oli A. Joo, joka se ampuu mun boti. Ai vittu. I know exactly where you are. You will not kill my ally. Oh. Last player standing. Hey. Mä en vaan osunut siihen. Break. Nowhere in sight. Varmaan oikeesti pelkäs mun Marshallin äsken. Ei se roundi, vaan se roundi minkä te voititte. Nes vittu smokasta vittu heveni. Eikö Toweri on tässä pelissä? Voi vittu. Sitten mä menin vittu saakeli. Seuraakerran on päivitty CS. Mä saan näin yhtään näitä paikan nimiä. Kun heaven on aina heaven. Who's next? Jep, tässä se on eri. Taitaa olla Joru. Joo, se flän. Se smokeas mut uudestaan. Spike planted. Totta kai. Reis tappaa mun saatana. Last player standing. Vittu mä painoisin vaan kaksi kertaa. Listen up. Kill them before they kill us. Mua on uulti. Voiko se tulla tänne aalle? Sit, joo, se ei vaan vai. Okei. Okay. Sit kurkkaa sinne. We'll bring it back. Mä just täältä. Sit kurkkaa sinne aina välillä. Ja sit katso sinne näet joku. Ei taida olla ketään. Mä lähden vielä. Aloittaa mitä sä haluat. Joo, kun sinne pääsee, Joru pääsee sidelle nyt. Spike planted. Mitä vittua? Ota yksi. You will not kill my allies. Ota yksi siihen. Sakee, mutta se varmaan hiilaa. I know what must be done. Back sama. Yeah. Mitä tarvitsetko tappaa ketään? Sun pitää vain nähdä, että onko se ketään. Ei kuulu. Lähden taas tonne meille. Here we go. Huh.
Vittu, se ampui mua taas päähän. Last player standing. Voi vittu perse. Stressi, mutta en ehkä, en mä tiedä. Spike planted. Ammu se. Kuuleeko se näitä ääniä? What the heck? Taas, taas! Mitä vittua, Ruusu? No nyt sä etki. Tää ottaa varmaan... One enemy remaining. Sä pystyt... Lataa. Se on siellä ulkona. Mitä sä teet? Miksi sä vedät vallaa? Voitko meidät tappaa se? Ei se ainakaan käytä mitään abiliteja enää. Kuulet sure right sen ääni, sun pitää reagoida niihin. En mä kuulu sitä. Ai noit trapwirejä, kun sä osuit molempia. Niin, no siinä kohtaa olisit kuulemma käydä siitä. Oh. Ainakin kuulin sulle. Voisko ne tulla väliin tänne aalle? Ei ne tuu. Enemy remaining. Last player standing. Spike down, beef. Thirty seconds left. Spike planted. Tää vielä juoksee. Tää ei tajuna. Tää menee just se, missä se on. Miksi tää menee tänne? Ja laittoi joku siihen. Varmaan kamera. Se tos. Varmaan pitää... Näistä ne edes odottaa, kunnes on räjähtämäisillään niinku tekis noin. Vitun idioot. Tää ois voinu jäädä kattoo sitä teleporttia. We move as a unit, okay? Last thing I need is some hero messing things up. 7. Me avattiin vielä tää kahdella tapalla. Nyt sun ei tarvitse tulla mulle enää ulti. Mä en tarvitse kurkkailla. Mä en tarvitse tän. Who's next? Oho, mä tapoin jonkun. Tähän tuli tää. Joo, jorruttu. Mihin ne voi olla? Jorru tapettu. Mistä sua ammuttiin? Heal up, squad. Watch out. One enemy remaining. Spike down A.
3 sekuntia aikaa. Se sopi. Onks täällä vittu Odin? Okay, I only have like 78. Oliks sul Odin? Ei, ei oo mulla. Mä saan sieltä enää! No voi vittu. Ei, se on ok. No mun tarkko lait sieltä. Mä tapoin tuon aloitin. Mä tapoin tuon reissin 120 damagea mun granaatiot ja kuten. Helvette. Spike down B. Bomba ya. Kamera? Ah, se on neon. One enemy remaining. Spike down, attacker spawn. Miks toi kattoo sit tonne, kun siellä on vittu wall? No ei oo enää. Okei, Phoenix on... Mitä sanoo attacker spawn? Joo, silloin sit op. Joo, mä tiedän, se on tekin vähän vittu varovaa. Mä oikein tiedän, minne mun kannattaa mennä. Ja sit se ottaa sen mun opin, minkä mä yritin tulla hakee. Oo, vitukoo. Ah, heitti vai? No, toi otti sen toi... Oi vittu. No ei varmaan kaveri... Mut hetken, toi ei pelannu ees tonkaan vittu viime matsis. Ei. Sain assistin vielä siihen. Mä ees tappanu sitä. Tuota Joru äsken. Onks se vittu tosessas? Vie mun taponkin vielä. No voi vittu. Se vittu se Cypher jo. Varmas päälle. No mä oon Balkanis. Ai vittu! Mä olet, se oli vika tappoi. Mä otin jo puuko. Mä otin jo vittu puuko. Mä olet, se oli vika, kenet sä tapoit. Ei se näköjään ollu. Ei niin. Vissi ressassa. No point saving. Buy it all. Salamat, thanks. Miten mulla on 7 tappoa? Musta tuntuu, että mä en tehny yhtään mitään. Vähän työtä. Äsken sä et tapo. Tai jopa 2, mä ihan varma. Yhden vaan. Come on, let's go! Grenade! Bomb buddy out! Killed my top! Here comes it, what? Spotted A! Hawk out! Vittu toi vaan. Remaining. Spike down A. I know exactly where you are. Yeah. That was the best, va? Not impressed. Oho, mä voitin niille putkeet ihan loppuun. Switching sides. My firepower? I got this.
Reload him. Time to mobilize my pack. Reload him. Rift Walker's dead. Enemy spotted me. Finished. Bomb buddy out. Grenade! Teleport this bullet. Coming through! Okei, tämä hiili. Asu takan. Takana. Hiiliä. Ilmiö ikkunasta. Oho. Jorgoks hän vetää nyt. Seitsemän assistia. Onko se sellainen flashe vai et se on hiilannut esimerkiksi mua? Drop spike, please. Ei saa assit tää kertaa. Tunnasit mut. Enemy removed. En mä oon ne on. One enemy remaining. Teips, mä oon sake. Joo, mä tiedän. On teleportti. Vittu, mä asun tää Marsali nykyään hyvin. Don't sit down. We're not done yet. Vittu, mä oon 142 sieltiin. Ostaako vai eikö osta? Aha, ne äsken osti. Miten, miksi ne äsken osti? What the heck, fucking dumbos. No, paitsi yksi osti. Yksi ei ostanut. Ei oo ketään, mut pitää varo flashia. Varo kulmaa. Siinä on, siellä, siellä on shorti odottamassa. Vai jotenkin jutka. Ai vittu, se onkin tossa ylhäällä. Siin seinällä. Minne sä meet? Hiilaa sitä, kun se kurkkaa. Hiilaa sitä. Hiilaa sitä. No niin, menkää ottaa spike. Hyvä. Ota se parempi ase. Menkää, menkää. Ei hittänyt. Vaikka se olisi timmi, se ei hittänyt. 30 seconds left. Ja varmaan lähtee teleportti, jos se on viisas. Hyvä, se esitys ampuu. Hyvä työtä. Se ei ollut oppi. Se oli mun Marsali ja Jutke. Mennäänkö tänne itse? No.
Ok, mennään sit sinne, mut ei niinku kaikin tuu tonne B-longiin. Mä meen sen ihan turhaan jollain niinku aseella. Thanks. Mä meen tänne ihan turhaan kurkkeen. Oli se aikaisemmin Sake oli siellä. Joo, no ei oo enää. Miksi nää niinku tulee tähän mun kanssa, kun mä oon täällä? Spike down B. Missä toi Joru menee? Tässä! Oo, oh, mikä vittu tää champion. We know what we're doing. Trust each other and we'll be fine. Niinku mä en tehdä tämmösiä ihan vitu tyhmiä niinku positioita, kun hakee näitä pikkejä. Aa, nyt me mennään vihdoinkin sinne. Voi vittu, nyt mä myös. Let's start this party. Who's next? Seek out Black. One down. Take it out. Watch out. Voisko toi vähän niinku mennä? You're behind. Gotta go. Fight planet. One enemy remaining. Mitä tylsä roundi. Mitä nyt mitä? Mä en ampun laukastakaan. Joo, mä ampun laukastakaan. Ne ei suottanu heveniä. Mä sain yhden tapon. Hyvä. Ampun sitä päähän. Ne ei niinku mennyt, kukaan ei mene edes heveniä. Miksi kukaan mene heveniä? En mä tiedä. Kuoliks äsken? Mä luulin. Okei. Okay. Mulla nyt tää bro. Täällä tää Spectrum Spray. Ake tulee tuolta. Vittu, mä ammuin liian aikasi. I know exactly. Vaikka Cyber ties, missä mä olin. Se kuoli siltä. Vittu, me ollaan voitu monta putkea. 60 putkea, kun ne voitti mitä? 5 putkea. Joo, tää näyttää siltä, että tää on vähän hyökkäyspainotteinen mappi. Thank you.
Hei, se zappa mut. Joru vaan se siellä longilla. Haluin tulla... Mitä katso se menee? Sua ammutaan selkää. No. Ois kato mennyt just sieltä, se menee liian kauan. Do you want to dance? Ha! I'll leave. Se oli kyllä mun vika. Mä en edes saanut tapettua sitä. Ja se ei ole todellakaan aika hyvä toi Chess. Kaikki vaan kuoli. Jep. I'll show them. Litsitka jo. Hawk out! Saattaa tulla joruklooni. Ei tullut. Spike down B. Prepare for hellfire. Flush. Ai vittu, mä pidin sitä kulmaa. No nythän ne saa kaksi putkea. Mä alkaa loppu rahat. Ja mä tarjoin niille vaan oppeja. Meneekö tänne A-alle väliin? Joo. Sitten ostaa bugin. Hyökkäykseen bugin. Ei vittu, mä käytin multin mukaan. Ketä vittu saa mut? Siinä oli siinä seinässä juttu. Mitä on? Se trap-wire juttu. One enemy remaining. Match point. One more win. I'll be getting out for drinks, lads. Can someone get this? Hey, Bill. Oi, saatana. Niillä on kyllä ihan vitusten rahaa. Jos ne voittaa tän, ne voittaa varmaan seuraavankin roundin, koska niillä on ihan vitusten rahaa ja me ollaan ihan vittu kun broke. Kulonia. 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 Ok, Chess. Ne sulki sen. Tää on suljettu. Ja sä pystyt vallaa sen. No sit sä voit mennä ressaan, joo. Yes, ihan sama, kenet ressaan. Mä kuolin. Sä et sulkenu sitä. Joo. Eikö se mennyt kokonaan? Ei. Näkyy rakkukaartassakin jopa. Ois vaan laittaa sen silleen poikin, ei sun tarvitse kääntää sitä yhtään. Siinä se on. Seittemä kutii. Me vaan silloin se pyssy... Nyt se on se oppi, sä voit kurkkaa taas sitä oppia. Se on siellä bokseilla, siellä pontilla. Tää oli se roundi. Millä me tarvittiin kaikki? Aa, meidän rahaa. Me aika paljon rahaa. Stop, do shift. Mitä? Use.
shit, shoot. Your shift. What? Quick feed, quick trigger. Here we go. Shortcut. Varmaan kuolee tonne heti. Se jaa. Se loppee. No sit se lähti taas sille vitun pommin kanssa lähtee taas tekee jotain reittiä. Voit heittää sinne korveen lähtee menee, niin sä teet vähän ääntä sinne. Sitten vaan juoksi, juoksi, juoksi. Ei mitään järkeä olla juoksematta enää. Fire in the hole! No mistä ne on tulee takas tänne alle? Go away! Spy plan! I know exactly where you are. Wait. Last player standing. Got him. Okay. One enemy remaining. Get fucked! Attackers win. I'm the bride of Maia. Ah, smells like victory. And gunpowder. Holy shit! Good job. Se viimeinen tappo vielä sai mulle sen ultin. Siis se brimmi. Ai sai. Joo. No. Se oli se, minkä takia mä ultasin. Mä sain sen ultin just äsken. Hei, mä sain jonkun uuden rewardin. Sen takia mä menin kurkkaan sen, koska muuten mä olisin lähtenyt yli menee. Koska jos se olisi niinku epäröinyt hetken, niin sit se ei olisi enää saanut otettua enää sitä defusattuista. Jep. Joo, en mä ollut. Mä olin meidän top-räkkäs. Enää ollut. Olitko? Mitä? Et ollut meidän bottom racker. En ollut, ei, mutta siis mä olin meidän top racker ja sit mä enää ollut. Se meni aika nopea. Mä tapoin Brimmin 6 kertaa, reisin 6 kertaa. Mä hävisin, jää vittu Chessille, 6 kertaa. Jorun? Ai sä tapoit Jorun 6 kertaa? Eiku 4 kertaa. Mä tapoin sen 3 kertaa, mä hävisin siellä 2 kertaa opilla, tai 3 kertaa opilla. Vähän persästä. Tapoin 5 kertaa.